haluaa olla niillä heillä jotain ihmistä, että ees riitä, että ihat koskettaa. Et, no miksi sä luulet, että mä haluan sinne Keravalle? Ai saatana, tää oli ansaa. Joo, mä menen mihin menen ja mä teen, mitä teen just niin kuin haluan. Mä vaan pelkään. Olla ulkona avuna, siellä huudella pitkin katuu. Nyt vaan mene ja mitä mieleen juolahtaa, vaikka se et tuu tajuu. Ja mä oon kuka oon aina, sitä en tuu koskaan katuu. Koska sä kiinnostat mua enemmän kuin mikään muu täällä. Sanoit, että etkä sä rakasta tuista mitään muuta. Mä kolmas kutsun kodon. Mennään. Do you wanna mango with me? Aina kun mä oon joku kaani, musta ei tunnu miltään. Olisiko parempi, että ei syrjitä? Mä en vaan niinku tajuu, että mikä tässä mättää. Emma! Vila on kaiken aina. Sä sun pakko olla joku vika. Ei oo. Joku ihan major vika. Sä oot jumalatar. Tiedätkö mitä ihmiset etsit yli koko elämänsä? Jotta voi tätä feikkaamista, mut sä tiedät.